tervetuloa seuraamaan remonttivlogia. Nyt on perjantai ja alustavan suunnitelman vastaisesti niin aloitellaan jo tänään. Eli oli ajatus ensin, että lauantaina ja sunnuntaina saadaan kaikki valmiiksi, mutta tuli ilmi, että on järkevää nyt perjantaina tehdä niitä alustavia toimenpiteitä. Eli tänään on tiedossa noiden olemassa olevien kalusteiden purkaminen ja sitten erittäin perusteellinen seinien pesu. Huomenna on tarkoitus sitten maalata seinät. Ne pitää maalata 2 otteeseen. Se päivä menee siinä, koska niiden pitää antaa kuivakki välissä useampi tunti. Ja sitten 16 tuntia sen viimeisen maalikerroksen jälkeen, että se on niin kuin kovettunut. Jonka jälkeen on sitten sunnuntai ja sunnuntaina asennettaa sitten uudet kalusteet seinään. Maanantaina on sitten varattu putkimies heti aamulla kello 8, niin putkimies tulee asentamaan meille suihkun ja allashanan ja ei haluttu ottaa riskiä siinä, ettei lähdetä itse sekoilemaan ja asenneta väärin ja oteta sitten mahdollista vesivahinkoa myöhemmin. Niin sitten kun putkimies tehnyt pätevästi hommat, niin saadaan ehkä jotakin rahaakin takaisin, jos tulee vesivahinko. Mutta semmonen setti tiedossa. Tästäpä lähtee nyt tämä kylppärin tämänhetkinen tilanne. Eli kylppäri on koko talo on vuonna 2004 rakennettu. Ja täällä on siis alkuperäiset pinnat. Esimerkiksi tuo kylppärin ylälaidan rantu, tuo sininen, niin siitä halutaan eroon. Ja toki muutenhan tuo ihan perusfreesiseinä. Mutta varmasti freesaa tosi paljon jo pelkkä se seinien maalaus. Peilikaappi lähtee pois. Tilalle tulee pyöreä taustavalastu peili. Meillä on niin paljon kaappitilaa tässä, niin kuin jo tässä pitkässä kaapissa tässä vieressä, että tuo peilikaappi on aika lailla turha. Ja sitten se tuleva allaskaappi on tosi tilaava. Tuo koko rykelmä lähtee tuolta, eli tilalle tulee freesi allas ja allaskaappi. Mutta sitten vastaava toteutus, eli tämmönen uusi taso tohon. Pytty pysyy ennallaan. Uuden pytyyn kannen on kylläkin tilannut. Tuota jos katsoo tarkkaan läheltä, no ei tarvitse kovin läheltä, niin tuo kellertää aika paljon, että tuo ihan originelli kansi, niin saa siitä vähän freesimmän. Mutta sitten tässä on tämä suihkunurkkaus, niin tästä vaihdetaan tuo suihkusetti. Sinne on Oraksen priimaa tulossa tilalle, niin putkimies saakoot ne sitten asentaa. Ei siinä, tämä nurkka tulee muuttumaan merkittävästi, kun tulee ne uudet kalusteet ja sitten toki uudet seinät kokonaisuudessaan. Siinä on nyt niinku ennen tilanne, eli 2004 original kylppäri. Noniin, peilikaappi on irti. Ensimmäinen askel ja pelkkää seinää tilalla. Nopea tämä homma etenee, nyt on tuo pöytätaso jo irti, alkaa tyhjenemään. Ollaan ehkä 10 minuuttia, vartti paiskittu hommia. Meillä tuli semmonen mutka matkaa, että tämä vasemmanpuoleinen putki on lämmin vesiputki. No se ensinnäkin pikkusen tippasee, kun sitä ollaan nyt jo vähän irrotettu, mutta sitten tässä on tuo sulku, tuo pieni, minkä saa ruuvarilla väännettyä. Se on nyt kiinni, mutta se ei reagoi mitenkään siihen sulkuun. Eli kun avaa hanaa, niin se vesi lorottaa sieltä ihan normaalisti. Niin emme voi tätä irrottaa nyt, joka tarkoittaa sitä, että me ei saa tätä koko allaskaappia irti eikä allasta, niin hommat on nyt tyssännyt toiseksi. Putkimieltä on nyt kysytty, että pystyykö tuo itse vaihtamaan. Luultavasti ei, niin se sanoo, että se saattaisi tänään illalla ehtiä tulla tuon vaihtamaan, niin voi sitten edetä ihan suunnitelman mukaisesti. Joo, kyllä sillä semmoinen juttu on, että nyt piti kutsua putkimies vaihtamaan tuo sulkuventtiili. Mä pari putkimiestä soitin läpi ja toinen pääsee tässä kello on nyt 25:03, niin se sanoo, että se on 4 aikaa täällä, niin eipä tuo nyt paljon hidasta. Se vaihtaa se sulkuventtiili, se on semmoinen asia, mitä en kyllä itse lähde tekemään. Mutta sitten sen jälkeen päästään irrottamaan tuo allaskaappi kokonaan ja sitten mä alan hinkkaamaan näitä seiniä puhtaaksi. Allaskaappia irrottaessa tuli semmonen haaste. Tämä ei haaste, mutta ärsyttävyys. Porakone ei mahtunut tonne, niin piti sitten käsivoimin ruuvata hirveän pitkät ruuvit pois. Me lähdetään nyt käymään Motonetissa ostamassa mun isän autoon uusi laakeri, oliko näin? Tässä on jotakin semmoista häikkää ja sitten käydään Bauhausissa ostamassa nyt ne loput kamat mitä tarvii, eli sitä silikoonia muutamassa eri värissä. Silikoonin poistoaine ja sivellin. Ja katsotaan mitä vielä tarttuu mukaan. Tässä kello tuo tunnin eellä varmaan. 10
5. Sitten alkoi silikonisaumojen rappaus. Tämä oli suoraan sanottuna ihan perseestä. Siihen käytettiin hirveän tumakkaa myrkkyä. Tuli pää ihan hirveän kipiäksi. Jälkikäteen ajateltuna olisi pitänyt ehdottomasti olla kasvomaski. Sitten kun oli rapattu kokonaan pois ja putsattu, niin alkoi itse seinien pesu. Eli tossa mä suihkuttelen sitä maalipesuainetta. Tämä käsittely tehtiin koko kylppärin seinille ja tuntui, että tossa kesti ikä ja terveys. En muista aikaa. Hirveä hiki tossa ainakin tuli. Kuuntelin musiikkia tossa samalla, niin meni ihan mukavasti. Tätä mä tein niin kuin viimeisenä hommana. No niin, uuteen päivään herätty hetki sitten. Ja voin kertoa, että kun heräsin, niin oli olo niin kuin olisi rekaalle jäänyt. Se eilinen kemikaalien haistelu siellä kylppärissä teki vissiin tehtävä. Se oli pää niin järkyttävän kipiä. Se on se silikonin poistoaine ilmeisesti melkoista myrkkyä ja sitten toki se maalipesuainekin, niin tuntui kyllä päässä, kun sitä koko illan haisteli. Mä lopettelin eilen 11 jälkeen, että kyllä sitä niin pitkä päivä tuli tehtyä. Ja sitten vielä semmonenkin mielenkiintoinen lisäys tähän viikonloppuun, että meidän poika sairastui flunssaan tuossa eilen, että se on ihan räkäinen ja yskii ja sillä on vähän vaikeuksia hengittää, niin yö oli sitten sen mukaan, ainakin itsestä tuntui siltä, että se heräili paljon ja piti vähän nenäimurilla vettää enimpiä räkiä pois. Ja sitten Siiri on myös vähän flunssassa. Mutta mulla ei vielä ainakaan toistaiseksi mitään, niin viikonloppu etenee ihan suunnitelmien mukaisesti. Mutta mä kohta alan suojaamaan tällä maalarin teippiä tonne kylppärin pintoihin, sitä maalausta varten ja alan suojaamaan sitä lattiaa. Ja sitten mä alan kasaamaan sitä allaskaappia. Tästäpä se lähtee taas päiväkäyntiin. Tässä on nyt tämän hetken tilanne. Eli seinät on putsattu ja seinäkulmien silikonisaumat on poistettu ja putsattu. Seuraavaksi mä alan laittaa noita teippejä tonne katoon ja itse katon rajaan ja mä vähän siivoilen vielä tää lattia, että täällä mahtuu olemaan ja mä alan kasaamaan jo vähän etukäteen sitä allaskaappia. Kello on nyt kohta 12 ja sitten 1 tulee tänne maalarikaverit mun kanssa maalaamaan, niin saadaan tykitettyä nopeaa ja tää vaatii 2 kerrosta, niin kuin ainakin, niin nyt eka kerros ja sitten joskus alkuillasta seuraava kerros ja sitten yö yli kuivuminen ja sitten huomenna jossakin vaiheessa ne asennukset. Sittenpä se alkaisi olla. Mutta nyt katsellaan viimeisiä hetkiä näistä seinistä. En muista, onko ollut puhetta aiemmin, mutta syy miksi me tehdään nyt tämmönen vähän kevyempi kylppäriremppa on se, että me pyydettiin tarjous ihan täysremontista, eli kaikki uusiksi. Niin hintalappu olisi ollut 20 000 euroa tuohon meidän kylppäriin. Niin ei mielellään nyt tähän hättää semmoista. Niin päädyttiin sitten vähän tämmöiseen budjettiratkaisuun. Mä aloin tutkimaan, että miten saisi freesattua kylppäriä edullisemmin. Niin kaakelimaalihan siltä heti tuli aika lailla ensimmäisenä. Ja ne on ilmeisen päteviä nykyään nuo kaakelimaalit, eli ne on ihan tarkoitettu kylppärin tai niin kuin märkätilojen kaakeleille, eli ne kestää sitä kosteutta. Ja kunhan tekee ne esityöt tosi hyvin, niin lopputuloksen pitäisi olla aivan hyvä. Mutta ei tuo ratkaisu missään nimessä lopullinen ole, vaan kyllä jos me täällä tullaan pitkään asumaan, niin täytyy sitten jossain vaiheessa rempata ihan niin kunnolla vaihtaa ne pinnat. Kylppärin käyttöiänkin puolesta. Tuo on nyt 20 vuotta vanha. Nythän sitä meille jo suositeltiin, että pitäisi uusia kaikki pinnat, mut ei pysty. Ei haluta satsata niin paljon rahaa nyt täysremppaa, vaan tehdään tämmönen kevyempi. Mä oon muuten aikeissa tehdä sitten semmoisen videon, että mitä tämmönen remppa nyt oikeasti maksoi. Ainakin itseä kiinnostaa, jos tulee vastaan tämmöiset, niin kun missä avataan oikeasti kustannuksia läpi tämän tyylisistä hommista, niin sen voin heti kertoa, että on ihan pikkusen vähemmän kuin se 20 tonnia, että
Tää on aika miellyttävää siihen nähden, että no, tarvikkeet ei maksa juurikaan. Sitten voi ostaa, no Ikeasta tilattiin suhteellisen edullisesti ne kalusteet, ja ne on tosi hyvälaatuisia. Tehdään työt itse, paitsi sitten putkimiehen hommat, mitkä nyt ei montaa sattaa maksa. No niin, nyt olisi ekaa kerros maalattu. Voi herra jumala, mikä homma. Tästä tulee kyllä viimeisen päälle, uskallan väittää näin. Mutta olihan se nää homma, tuossa kesti, mitä on tuossa kestänyt? 3 tuntia. Reilu 3 tuntia. Ja kello on nyt jotakin 5, niin tää pitäisi antaa 6 tuntia kuivua. Eli pääsis periaatteessa jatkamaan vasta 11, jos haluaisi vetää oppikirjan mukaan, mutta kyllä tämä varmaan joskus 9 aikaa aloitellaan ja eiköhän se ei ihan hyvin kuivua siihenkin mennessä. Ei jaksa Erkkikään mitään hitoa yövuoroa tämmöisessä hommassa. Mut joo, ehkä se toinen kierros on vähän nopeampi. Mä nyt kasaan tätä Ikean allaskaappia. Tiedättekö, kun näissä ohjakirjoissa on aina tää kuva, että olisi tommonen matto alle ja sit siihen levitetään okamat tolleen mukavasti. Ja ikinä aiemmin ei ollut näin hyvin tilaa, niin kyllä on mies mielissään tästä näystä, että on näin hyvin tilaa kasata Ikea-kalusteita. Ai että. Mä oon sillä tavalla vähän sairas, että mä saan vähän kikseä, kun mä saan kasata näitä Ikean kamoja. Täällä etenee tosi mukavasti, että niin kuin sanoin äsken, niin tykkään kyllä ja ei ole tullut virheitä. Tuo rungon raato asennettaa sitten huomenna seinään. Parin tunnin sisällä olisi tarkoitus aloittaa tuo uuden kerroksen maalaaminen. Siinä mennään joku toivottavasti 2 tuntia, mutta voi mennä tuplat enemmän tälleen tunnetusti remppahommissa. No niin, tässäpä olisi lopputulos. Toki tää on vielä märkä, mutta 2,5 tuntia myöhemmin tuli aika hyvä. Niin silmään näyttää jo ihan hyvältä. Tääkin on nyt semmonen juttu, että jos me halutaan, niin voidaan myöhemmin sitten vielä vähän paikkailla, mutta mä veikkaan, että tää menee kyllä näin. Meillä ei sitä paitsi ikinä on näin järkyttävät tämmöset kylmän valkoiset kattovalot päällä, vaan meillä on semmonen tunnelmavalo. Meillä tulee nyt taustavalosta peili, mikä luultavasti valaisee tänne sitten jatkossa, niin tää on kyllä erittäin jees. Tää on kyllä tosi palaakonen. Toisaalta mä aloittaa vähän tummempi, mutta no, olokoot. Noniin, päivä 3. Seuraava vaativa projekti on tuo seinäkiinnitys, mikä tietysti vähän jännittää, että se menee kerralla oikein. Elikkä se tulee tommosella seinämetallikiskolla tuo seinän takana olevat tuosta puutukirungat pitäisi nyt mätsätä ihan ok hyvin. Saapa nähdä. Raportoja sitten, jos kauppi on sortunut seinästä ja vetänyt kaakelit mennessä. Kohtapa sen näkee. No niin, nyt alkaa olleen tämän osalta valmistaa. Tossa on allaskappi ja allas ihan viimeisen päälle. Ja sitten tommonen työtaso. Eli sama periaate mikä tässä vanhassakin. Se oli ihan toimiva. Mut semmonen haaste, että meillä oli tarkoitus laittaa myös tuo peili tuohon seinälle, mutta me tilattiin 60 senttiä oleva halkasia. Ja se on ihan liian pieni tuohon, se näytti ihan naurettavalta. Lisäksi täällä on näitä vanhan peilikaapin reikäjäänteitä. Niin se ei peitä noita läheskään, niin nyt täytyy rumplia, että minkälainen tuohon laitetaan sitten tilalle. Mutta se nyt ei ole niin kiireellinen. Ja sitten täältä puuttuu kaikki tilipehöörit, eli vessapaperitelineet ja tuo vessanpyty kannemaan vaihe. Ja laatikot toki tulee paikallisesti, kun putkimies tulee huomenna aamulla. Ja hyvä tullut läpi. Nyt on putkimies käynyt ja täällä on nyt hana asennettu ja laitettiin äsken nuo vetolaatikot paikalle, niin vitsi, että on hyvää työn jälkiä. Uusi suihku. Tästä tuli myös tosi nice. Ihan hirveän tavallinenhan tuo on, mutta kun se vanha on ollut niin järkky, niin tää on kyllä vimpan päälle. Pakko vielä näyttää, vitsi näissä on hyvin säilytystilaa näissä laatikoissa. Oho, mikä se paukat? Huis. Ei kuulostanut hyvältä tuo paukahus. Aivan hitoasti tilaa, tänne mahtuu niinku kaikki mahdolliset. Ja sitten soft closet. Ai et. Nice. Noita viimeistelyjä. Tässä vamallaan naulakkoa seinään, vatupasseja, merkkauskynää. Tuossa Siirin joku meikkikynä ei ollut lyijykynää tosiaan hollilla.
reijät seinään. Tohon löytyy semmonen tietynlainen perä, mikä on ideaali ton kaakelin poraamiseen. Sitten roput sisään. Ja naulakko paikalleen. Tämmönen pikkupuuhastelu on kyllä tosi mukavaa. Tykkään tän tyylisistä hommista. Sitten vessapaperitelineen kiinnitys. Tuohon halusin ehdottomasti hyödyntää tätä olemassa olevaa reikää. Tietenkin mahdollisimman vähillä reijillä sitä haluaa selvitä. Tuo oli mielestäni, tuo oli Ikeasta ja maksoi ehkä 5 euroa. Ja mielestäni tosi hieno. Sitten seinähyllyt. Ja videon vierailevana tähtenä Siiri ajentamassa mulle merkkauskynään. No niin, nyt on tapahtunut aika paljon sitten viime videon. Näytti vähän eriltä silloin. Siiri kävi ystävällisesti astamassa meille uudet matot. On vimpan päällä vähän freesimmat ja vaaleimmat. Sitten täältä alkaa näkymään nyt tämä komeus. Tausta tuonne valaistu peili. Me ollaan haaveiltu tämmöstä tosi pitkään, niin se on nyt siinä. Me oltais haluttu pyöreä, mutta tuolla oli sen verran ikäviä reikiä tuolla takana seinässä, niin piti ottaa tämmönen suorakulmien mallinen, mutta tää on kyllä tosi siisti. Sitten tonne astettiin tommoset seinähyllyt, noihin voi laittaa jotain koristeroipetta. Meillä on niin paljon säilytystilaa, että voidaan vähän uhrata tuolta seinältä sitä. Vaihdettiin vessanpytyn kansi myös, kun se oli hirveän näköinen. Se on nyt freesi ja sitten uusi tommonen vessapaperiteline myös. Tähän tulee vielä, Siiriltä tuli hyvä idea, että laitetaan tohon eteen semmonen verhotanko, semmonen niinku pingotettava. Ja sitten siihen joku tosi kiva kangas, niin tänne saa vielä vähän sitten persoonallisuutta. Tässäpä olisi tää. Oon tosi tyytyväinen. Nyt on mennyt jo nyt on perjantai ja viime viikonloppuna oli sitten se varsinainen remppa show. Ja sitten suihkunurkka näyttää tältä.